Kiitokset kaikille niille, jotka ovat mukana. Ja niille, jotka eivät vielä ole ehtineet, niin tulkaa mukaan. Kyllä juttuja riittää. Tämän ohjelman voisi aloittaa monella tavalla. Voisin takoa otsaani tähän lahoon koivurunkoon ja hankkia samanlaiset päänsäryt kuin tikka, joka paukuttaa päätään puuta päin kaiket päivät parin vaivaisen toukan vuoksi. Voisi huutaa apuun luonnonsuojelijoita ja vaatia heiltä vaahtomuoviset pehmusteet tämmöisen tikkapuun ympärille, ettei tikkalikka hankkisi hikkaa ainakaan ymmärtämättömyyttään. Kun viranomainen sanoo, että valkoselkätikka asuu täällä, niin sehän asuu, vaikkei kukaan ole nähnyt sitä 10 vuoteen. Kun viranomainen sanoo, että tikka häiriintyy ohikulkijoista, niin sehän häiriintyy, vaikka sen pesäpuita on muualla maailmassa metrin päässä maantiestä tai asuintalojen nurkilla. Esittelen teille nyt tikkametsän. Tämä on Luhangan kunnassa Päijänteen järvessä olevassa 1000 hehtaarin laajuisessa Onkisalon saaressa. Tämä tikkametsä on tyypillinen ympäristöviranomaisten löytämä suojelukohde. Valkoselkätikkoja ei ole, mutta olemattomankin tikan avulla erään luontoon kuuluvan osapuolen, ihmisen, elintila ja olosuhteet on pyritty näivettämään. Katsokaa tarkasti. Tämä on pyhää maata. Niin pyhää, ettei kuolemanvaarassa ollutta saaren asukasta voitu kuljettaa riittävän nopeasti hoitoon, kun on tämä valkoselkätikaton valkoselkätikan maa. Ei tikka ihmistä pelkää, vaan sillä pitää olla pesäpökkelöt. Niitä ei pidä kaataa metsästä. Tämä juttu on naurettava. Mutta se on vallankäytön näyttö tämä. Kuka? Ja nämä tikkamiehet, jotka meidän metsissämme kulkevat, niille ei itsellä ole maata juuri kuin kukkarukussa ja kynsien alla. Ymmärsittehän nyt varmasti. Tikka ei asu tässä tikkametsässä, mutta sen aiempaa pesimäaluetta on päätetty suojella yhtä suurella hartaudella kuin Elias Lönnruutin, Aleksis Kiven ja Urho Kaleva Kekkosen syntymäasuin- ja kuolinmökkejä. Jotta valtion ja eri oikeusasteiden lupaama tieyhteys Onkisalon saareen vihdoinkin saataisiin, ympäristöviranomaiset sallisivat kiertotielinjauksen, joka karttaan on merkitty punaisella viivalla. Se kulkisi sellaisen alueen läpi, jossa tikka tällä hetkellä oleskelee. Vihreä viiva näyttää, miten tieyhteys saareen olisi voitu rakentaa lyhyellä penkereellä ja yhdellä silta-aukolla ilman louhintatöitä. Mutta sehän ei ole mahdollista, koska sen estää se muualle muuttanut tikka. Jos tikka ymmärtäisi, se vastaisi esimerkiksi näin. Se rummuttaa ensin. Sitten se tiksuttaa nuhasella äänellä. Sen pituinen se. Maisema oli 7 vuotta takaperin erinäköinen. Oletteko nyt tyytyväinen? Joo, tämä maisema on vähän semmoinen makujuttu. Yhden ruma on toisen kaunis. Mutta tyytyväinen olen siitä, että nyt on saatu kulkuyhteys saarilaisilla mantereilla. Siis tekivät tien ja sillat sinne, missä tikat ovat, eivätkä sinne, mistä tikka oli vuosia aikaisemmin lähtenyt Käpälämäkeen. Siitä olette tyytyväinen? No en mä siitä tyytyväinen ole, sillä tässähän tuhottiin nyt luontoa tämän kiertotien kautta enemmän kuin mitä tuosta Kiviniemestä. Siellähän tikka olisi ihmisten kanssa pystynyt olemaan ihan suvussa ja olisi tullut maksamaan vain ehkä noin 1/7 mitä tämä nyt tämä kiertotie. Tämä tikka-asia on 22 vuoden aikana puhuttu täysin puhki. On ollut väitettyjä tappouhkauksia, 4655 nimen adressi, on tehty 4 televisio-ohjelmaa, kirja sekä lähes 30 päätöstä ja ratkaisua eri oikeusasteissa. Miten arvelette, kuinka pitkä televisio-ohjelma tästä asiasta syntyisi, jos kaikki kerrottaisiin?
No jaa, ehkä kuukausi, kaikki illat. Kyllä siihen riittäisi aineistoa. Laskin, että tästä hölmöllä tarinasta riittäisi aineksia yli 300 tuntiin. Että on tämä ollut tärkeä asia. Joo, mutta halpa näytelmä. Kelvoton. Viisi vuotta sitten vierailin kaivopuistossa Helsingin kalleimmalla alueella. Putkiremontin seurauksena seinät olivat halkeilleet, patterit vuotivat, kaasujohdot oli sahattu poikki, peilit särjetty, rikotut kaakelit korvattu laastilla, parketti pilattu, kivipöly tuhonnut koneet ja laitteet, asukkaiden omaisuutta oli kadonnut. Tasoltaan tämä huoneisto on muuttanut luokkaa 10+:sta 5. Eli oleellisesti huoneiston kunto on huonontunut remontin jälkeen. Paljonko on valmiiksi remontoidun asuntonne korjausremontin kustannusarvio? No minulla on 3 urakoitsijalta tarjoukset, jotka tiedän, että ne osaa tehdä sen työn, ja ne on kaikki 40 000 € pinnassa. Me ei lähdetä julkisuudessa selvittämään asiaa, vaikka onkin mielenkiintoinen aihe. Osaatteko arvata, kuka minulle näin sanoi, kun pyysin haastattelua tämän asuintalonne remontista? Eiköhän se ole urakoitsijan edustaja. Äskeisestä on kulunut yli 5 vuotta. Miten on korjattu ja korvattu? No siellä on yksi lattialistamattolista laitettu. Siinä kaikki. Rahaa ei ole näkynyt? Ei. 10 särjettyjä ja kadonneita asioita. Jokaisen kohdalla teille sanottiin, että asukkaan vika. Mitäs teille tänä päivänä sanotaan? Nyt on pantu pää puskaa eikä puhuttu yhtään mitään. Tässä ollaan nyt sitten 5 vuotta odotettu, että oltaisiin päästy johonkin sopimukseen. Mutta toinen osapuoli ei ota mitään kantaa asioihin. Tiedän, että siinä muutama sovinto on syntynyt käräjäoikeuden kautta. Aika hankala tilanne, kun 350 000 asuntoa odottaa Suomessa putkiremonttia, jos jokaisen päässä on sitten käräjäoikeus. Näyttää siltä, ettei elinaikanne riitä sen odottamiseen, että saatte kotinne jälleen ehjäksi. No nythän nämä ei tiedä sitä, että mä olen tehnyt sen päätöksen, että kun saan nuorimmaisen lapsen vanhainkotiin, niin sitten mulla on aika poistua ja siihen menee vielä 30 vuotta. Mutta muista asunnoista ovat jo osin poistuneet. Niin, siellä on 3 asunnosta näiden murheiden takia, niin ihmiset poistuneet tästä maailmasta.